kyllä. Siinä on. Täällä tää herkkua piisaa. Siinä on oikein kunnon kuivatusoja ja sitten on aurausojaa täällä heti toisella puolella, että pitäisi tuossa kikkalla tuossa justiinsa ojaamaiden päällä. Tuossa mulla oli äsken tippu auraojaan tuo toinen puoli. Sattui pitkä kanto vielä sitten tänne toisen telan alle. No, pystyin nipun laittamaan tuonne. Ja sitten nipulla vielä painottamani. Eipähän tarvinnut purkaa kuorma. Vielä. No eiköhän tuo ole jo tasaisempaa. Sulla on aika komukkoset sensit nimittäin. No niin, jatketaan.